musiikin oikein on. Okei. Nyt saat sovittaa kelloa. Nyt sulla on kello. Jos tämmönen sovellus olisi olemassa, ja sä saisit kotona rauhassa sovittaa 50 kelloa kerralla, käyttäisitkö tällaista sovellusta? Joo. Jos mä haluaisin valita kellon, kyllä mä itse asiassa tarviisin kellon. Näin, niin mä annan sulle uuden kellon tästä. Noin. Onko sulla itsellä älypuhelinta? Joo. Jos tämmönen sovellus olisi olemassa, saisit sovittaa kotona 50 kelloa. Käyttäisit sitä. Joo. Näyttäis millä kello sulla on. Okei. Laitetaan sulle 6. Käytätkö sä älypuhelinta? Joo, kävelin sinne. No niin, nyt sulla on uusi kello. Jos tämmönen sovellus olisi olemassa, niin kokeilisitko sä kotona eri kelloja käteesi täytyy? Miksi et? Pitää katsoa, jos mä katsoin tässä noin. Okei. Mä haluan nähdä ne oikeesti. Saat testata uutta kelloa. No niin. Sulla on tässä siis uusi rannekello. Ja kysymys kuuluu siis, eli jos tämmönen sovellus olisi olemassa, Joo. ja sä saisit kokeilla 50 erilaista kelloa joka viikko, Joo. käyttäisitkö tällaista sovellusta? Joo, mahdollisesti. Aika makea. Kuinka usein sä vaihdat rannekelloa? Ei, koska aina. Okei. Joo. Jos sulla olisi tämmönen mahdollisuus käytössä, niin luuletko, että sä ostaisit yhä usealla? Ehkä, joo. Okei. Kiitoksia, tämä riittää tällä kertaa. Kiitos.